Otto, moi! Minä ja Otto otetaan tällä kertaa videota päiväkodin pihalla. Että sille nyt antaa mulle vauhtia tämmöisessä vammaisessa perseen reijässä. Joten tästä tulee ihan hirveetä shaisea. No niin. Mä pysäytän tän ja jatkuu seuraavassa kohdassa. Nyt mä haluan mennä. Ehkä. Kenen vuoro? Nyt mä tuun Miikan kanssa tähän. Onko aivan tää vauhti? Nyt tulee Ottokin meidän kanssa tähän saatana. Mä huutan tuonne tähän. Joo. Pidetäänkö joita pillurallia tässä? Ei. Mä saan kunnolla vauhtia. Kuvataan vielä homo, joka antaa meille vauhtia. Siellä on Paavali. Paavo pesusjääni. No niin. Kovempaa. Hei Otto, pidä tää kamera. Aava ja Otto tulee nyt. Mä käydään tämän. Ei, mä en halua. Nyt mä menen. Minä Miikka ollaan vaan tässä. Mihin mentäis nyt? Mennään vaikka tuonne talon katolle. Se on hyvä paikka. Noniin. Ready ja... Ei mennä, ei. Jatketaan siellä. Mä en tuu, Miikka. Mä en oikeesti tuu. Ihmettä. Saanko semmonen nässä niin? Ai. Se tuu, niin me lähdetään tonne. Minne katolle me mennään? Minne katolle me mennään? No niin, näytetään sitä kattoa, mikä tuolla. Elikkä tonne me mennään. Eikö se ookin kivaa? Päiväkodin katto. Otetaan sit... Nyt kotiin. Aloin vähän siitä nyt. Häh? Kyllä mä haluaisin sanoa, että mä lähdin kotiin. No vi... Mä unohdin. Aava, tuu kuvaamaan. Niin helvetti. En. Ei su... Et sä oikein... Noin. Kattokaa nyt kuin vammainen munalukko tässä on tässä. Kuvaa vielä tätä. Hirveä munalukko. Eihän tästä pääse mitenkään. Oot näkyykö sä? Vittu kun mä kuvaan itteeni koko ajan. Tommonen. Iskemään kotiin. Me jatketaan matkaa. Ehkä jossain vaiheessa tulee yksi kiinalainen kielinen kakkossa. Tulee ehkä mukaan. Mut nyt mennään katolle. Tonne katolle noin. Kohta nähdään pikapuut. Näin nopeammin. Kato, näkyy jo. Nyt minä lähden. Oikeeta iPad kädessä. Ei voinut kännykällä ottaa, kun persestä vedetty kännykkä. Nokia Lumia 630, vai oliko se 60? Kuitenkin ihan persestä. Ei saa tehty YouTubeen mitään videoita. No siinä on semmonen asetus, että pitää vanhemmilta pyytää lupa, jos haluaa tehdä jonkun. Mennäänkö vaikka tuohon varjoon? No, ready. Tänne näin siis. Ready, go! Tässä näin me yleensäkin maataan. Se on meidän semmonen pienestä asti ollut rakas paikka, missä me ollaan aina oltu. Täällä sitten ollaan. Siellä niin, kaikki näkyy. Tuolta kato, tuolla on toi keino, mistä me just äsken tultiin. Oot, näkyykö? Oot, mennään tonne päin. Katsotaan, että näkyis vähän. Kohti ainakin joku vanha nainen tulee sanomaan meille. Kato, pitää mennä piiloon, kun joku vanha nainen tulee kohta huutamaan. Oi, se meni ohi. Ani, Otto, tuu. Niin siis mä voin osoittaa sormella. Niin Näy. Oota, venatpas nyt vähän. Kuitenkin, me tehdään tänään vähän myöhemmin GTA V:stä videoita. Tää videoita, mutta
ollaan nyt täällä jonkin aikaa. Mennään nyt tonne taas tonne vaan. En oo mikään hyvä tekee temppuja. Silleen. Vasta harjoittele. Olisin 2 miljoonaa niin maasta. En oo kauhean hyvä leveli enkä mitään. Ei olla vielä tosi. Joku 30 level. Mennäänkö tähän näin vaikka vai mitä? Vai 40. 30-40. Vai mennäänkö tonne? Taisi olla 40 level. Tässäkin on tämmöiset pikkurappuset. Mut. Me tehdään uusi video sit kohta. Joo, mutta Heippa! kattokas tähän. Se on toinen. Me tehdään toinen osa.